No sitten semmonen kuin The Scorpions. Joo, ei varmasti yllätä ketään. Niin sitähän voi ja sanoa, että voisin sanoa ihan suoraan, että tähän alkaa olla jo semmoista oikeasti iso isäheviä tämä. Kun miettii, että 72 perustettu kai bändi, niin onhan siinä pitkä historia. Että ollaan niin kuin sanottu nyt, että ollaan jo rockin mammuttibändin jalanjäljellä. Ja sitten kun miettii erityisesti, että miten niin kuin riffikynä vielä niin kuin toimii. Ja hyvällä sykkeellä. Onko tämä nyt heviä? Vai onko tämä rockia? Kaiken kaikkiaan niin energinen lövy, en sitä sano, mutta se, niin kuin, kitarapainotteinen ehdottomasti on. Ja kun miettii, että biisi tietysti on aika helvetisti, mutta se annetaan nyt anteeksi, että joukossa on kyllä niin semmoisen, sanotaanko, jos miettii niin kuin historiaa, niin ensimmäisellä albumilla 7 vuoteen ja 7 vuotta sitten tekivät viimeksi. Mutta onko tässä niin kuin Winter Saintsia tai Aistin Lauvijuuta tai sitten Rockin Hurricanesia, Hurricane, niin samanlaisia biisejä. Kyllä tämä niin kuin on suvereenisesti niin kuin ajatellen, niin Klaus Meineltä ja tyypeiltä, niin jos miettii, että 70-luvulla jo oli semmosia pieniä niin kuin vivahteita tältä bändiltä. Tämä bändi on varmasti yksi suunnannäyttäjä ollut. Mutta niin kuin Klaus Meine 2022 vielä poikkeuksellisesti vettä 50 vuotta Scorpionin debuttialbumista Lonesome Crownista on aikaa, ja siitä kaksi on niin kuin 73-vuotiaasta. Meine ja rytmikitaristi Rudolf Schenker ovat kestänneet niin kuin ajassa mukana. Nyt Rockabilly on varmaan sen takiakin varmaan taas vaikka ennemmin tehtykin, mutta varmaan toi korona on sotkenut jollain tavalla, mutta niin kuin Puolassa ja Ruotsissa ja Schenker Main Axelin tuottamat kappaleet kirjoitettiin erittäin silleen nopeasti. Gas in Tank. Ihan hieno. Sitten kun mietti Riffien kuningas on palannut kaupunkiin. Unleash Beast. Knock Em Dead vahvistavat viestiä. Ikä ei voi olla niin este. Eikä niin kuin miten tämä nyt siis, niin kuin, jos miettii, että kaava on, niin kuin, on pysynyt samanlaisena tämän ajan, mitä on ollut, että tällä bändillä on tietynlainen oma soundinsa ja yhdistää hyvin paljon tämmöistä rock-kitara-soolo tämmöistä meininkiä. Ja sitten kun taas miettii, että niin. Jotenkin tuntuu, että onko tämä sitten niin kuin liian semmoinen yritys, mutta siis minun mielestä tämä on vanhat dinosaurus, sanotaan, että vanhat legendat tekevät suutkot keskinkertaisen hyvän levyn. Ei ole mikään loisto, ei ole mikään ylitse vuotavan hyvä levy, mutta ei huonokaan. Ja kuitenkin kun sitä on tehty niin monena vuonna ja kappaleetkin, niin no tuleeko tästä niinku hittikamaa niinku tää biisiä? No esimerkiksi tuo ensimmäinen kappale, tuo Gas in Tank-kappale, johdannossa palataan Blackoutin Can't Live With You kappaleeseen. Ja sen taustalla kuuluu sireenejä ja Klaus Meinen
laulu on myös ilmeistä, niin kuin yleensäkin Klaus Meinen laulut on ilmeisiä menestyksiä ollut. Piilee semmonen hienous. Sitten Roots My Boots on nopeuttaa ja siirtyy semmoiseen pikkusen nopeamman rocki, melpäkä heviksi. Sitten Knock and Dodge kappaleessa on viitteitä Don't Believe Heard, eli 90-luvun hullusta maailmasta. Biitti on keskitempoista musiikkia, keskitempoisen sooloja ja mahtavia kitaratyöskentelyä se. Ja Rock in Believer on, siinä on semmoinen melollisempi rytmi ja kertosade on erittäin tarttuva, sen minä olen sanonut. Ja ihan yhtye pystyy niin kuin kilpailemaan niin kuin tämmöisessä musiikissa, niin tällä hetkellä tässä nykypäivän metallimaailmassa ihan suverenisesti. Shining of Your Soulissa on upeita kitarariffejä ja hitaampaa melodillista rytmiä. Seventh Son on, se on rytmi, muistuttaa klassista Scorpions-kappaletta. Siinä on hyvin paljon niin kuin samalla klassisia, niin kuin The Two ja toinen Klausin upea lauluesitys Grooves, kitarat tekevät jälleen klassisen Scorpionsin nimimerkki, tai siis sanottako, että Scorpionsin tuommoisen tavaramerkin. Sitten jos lähdetään klassisen Scorpion Cup, niin Hot and Cold pitää albumin siirtymässä siinä Scorpionsin semmoisessa 80-luvun Winds of Saints, siellä oli tämän tapaisia biisejä. Sitten When I Lay My Bones to Rest kappaleessa on semmoinen tappava, nopean tempoinen tahti, mutta täydellisen kappaleen avoimella huipulla erittäin hyvää semmoinen rockifiilis. Puhaltaa semmoinen. Peacemaker oli sitten semmoista vähän Scorpionsin hitin omaisuutta, mutta Peacemaker se ei taas mulle aukea ollenkaan. Call of the Wild sisältää sitten Mike Dean, eli Motorheadin rumpali on tässä rummussa, Mike Deanin erittäin hienoja rumpusooloja. Ja kappale päättyy sellaisen kappaleeseen kuin When You Know Where You Come From, akustisen versio. Niin siis lopetusbiisinä tämä on ollut aivan loistava. Yli puolin vuosisadan hittien ja ansiosta Scorpions on jälleen kerran niin kuin osoittanut, että heillä on kaikki tarvittavat pelimerkit tämmöiseen musiikkiin. Tutunomainen Scorpions-levy. Ei mitään uutta, mutta tai siis ei mitään semmoista mullistavaa, aika vanhaan tyyliin, mutta siis ei mikään huonokaan. Voin vaan sanoa, että nostan hattua tuolle bändille. Takuu varma. Siis takuu varmaa työskentelyä, sanottako niin. Mitä voisi ajatellakin tämän luokan mammuttibändi? Sanottaa, että tämä on mammuttibändi, semmoinen metallisen rockin ja metallin mammuttibändi. Onhan tämä niinku iältään niinku niin helvetin kokenut jo. Siis eurooppalaisesta varmasti on yksi esikuva monelle muulle. Mutta siis. Ja sitten pitäisi nyt sanoa sitten, että mikä se on se arvostelujuttu. Mietin pitkään, että kyllähän tämä on just sitä, mitä osasi odottaakin. Ja että itse, mitä nyt on kuunnellut elämäni aikana, olemme kuunnellut ne kaikki. Ensimmäiset Scorpionin levyt, 70-luvun levyt, niin niissä vaan ei ole semmoista. Niistä vaan ei saa silleen kiinni, mutta sitten kun mietitään niin kun näitä Winds of Saints ja näitä hittibiisiä sitten 80- ja 90-luvun, niin niissä levyissä on sitten niin kun paljon paremmin. Totta kai, että ne on soittanut, niin kun ne on ollut rockin ja metallin esi-isiä, ainakin tuolle saksalaiselle, tuolle Teutoni Heville on varmasti niin kun ollut se ensimmäinen jalansijan näyttäjä. Mutta siis niin kuin sanoin, niin erittäin varmaa
hyvää tekemistä ja 4/5. Että tota, se nousi just niin kuin se oli 3/5, mutta se nousi just 4/5, että se ei ole läheskään 5/5 sitä huipputa. Mutta siis semmoinen tasaisen tappavan hyvä peruskamaa. En minä muuta osaa sanoa. Näin. Kyllä. Näin se on. Mutta kuunnelko itse ja todetko. Mutta voin siis vanhalle Scorpions faneille, kun Scorpions ihan kuuntelee semmoista, jotka ei kuuntele esim. Metallia. Niin voi suositella. Ihan lämpimästi. Kyllä. Ja voin suositella semmoisille, jotka ei ole ikinä kuullut Scorpionsia, että tota, voi olla hyvä tutustua näihin metallin mammuttibändeihin. Joo.